Näin ikään. Se olisi maanantai 13. päivä ja ilta menossa. Tänään ei paljon taukotupaa säädetä, mutta jos pikkasen unboxattaisiin. Katsotaan, mitä Winpartia on meille lähettänyt. Tämä on toki ihan itse tehty tilaus, ei mitään sen kummallisempaa, mutta taukotupaan on osasta täällä tulossa. Mutta käydään nyt läpi, onko täällä mitä piti. Ja tota niin, tarinoidaan siitä hieman. Hyvässä kulmassa olette tarpeeksi. Joo. Tämä on meillä täällä pakkauslista tuosta vielä. No. Lähdetäänpä käymään tuota läpi. Täällä valitettavasti tuuleekin vähän. Saattaa tulla siitä pientä audiohaittaa teitille. En partteilla näitä kivoja kuplia, mistä lähtee aika iloinen meteli. Nyt kun ollaan ulkona, niin tuuli varmaan vie ne kohtaan. Joo, tuuli pieneli. Ei toimi nyt tänä iloinen. Varmaan hakee joku pussi. Hetkinen. Tästä tulee varmaan joku tragikoominen tota noin ilme. Mun täytyy ottaa muovikassi tosta ja toivoa, että näin ei karkaa sillä välillä tästä ihan täysin. Ei ollut nyt aivan loppuun asti mietitty tämä pakkausmateriaalien ja hankkaaminen ulkotilassa, missä tuulee kevyesti. Nämä on yleensä paremmin kiinni toisissaan nämä kuplat. Nämä on näitä nyt päättänyt sitten. Nää kohta mahdottaa. No sinänsä hyvä pakkausmateriaali, kyllä nää on hyvää fillinkiä ja kevyttä. Mutta niin. No se on juttu, että näitä on pakko rikkoa. Nyt mä oon. Älä lopu olla.
Noinikään. Joo. Kaikki tavara, mikä täällä on, ei ole tulossa taukotupaan. Mutta tässä olisi pääteholkkeja. Nämä on, suosittelen hirveän lämpimästi kaiken näköisiin mahdollisiin asennuksiin. Pääteholkit on oiva asia. Kääntäis hiukan lännemmäksi teitä. Noin. Noin, joo. Pääteholkkeja. Tästä löytyy 4 neliön neristettyjä pääteholkkeja. Sitten meillä on 1,5 neliöistä eristettyjä pääteholkkia. Sitten löytyy, tämä on 25 millin, miksi tätä sanotaan, läpivientitiivistettä, 25 millin kierteellä ja sille vastamuttereita. Kyllä laskee nämä tarkemmin, mutta pidättelet teitä siinä. 16 millistä vastaavaa, 20 millistä. Näistä menee muutamia kappaleita tuohon taukotupaan, mutta otin ihan sillä, että yleensäkin tarvin muutenkin. Sitten on nämä pitäisi mennä veto tuolle kärryn aisalle. Nämä on kuten äskeisetkin tuossa. Nämä on PG-tiivisteitä, tai tämmöisiä, ei PG-tiivisteitä, vaan siis läpivientitiivisteitä, joissa on tämmöinen murtosuoja. You know. Näette te. Nämä ei maksa juuri mitään, mutta paikassa on oikein oivia. Sitten löytyy johtoa. 5x2,5 neliöistä VSN. Tätä tarvitaan pieni pätkä. Mikä tää on? Kojen vastakkeen ja sähkökeskuksen väliin, koska se kojen vastake liikkuu siinä, heiluu ja vääntyilee, niin sen täytyy olla notkea kaapeli. Vanhakin oli VSN. Sitten on keskuksen sisälmyksien tekemiseen. Tää on 4 neliöistä mustaa ja sinistä. Ja teki M-kemi, eli tämä on erittäin monisäikeistä. Sitten on vastaan kaapelit, jotka mun piti pistää siihen aisalle, taka tuonne runkoon. Tässä on 3 ja 4 napasta, korjaan 4 ja 5 napasta purria. Mutta näillä löytyy käyttöä myöhemmin, tässä on 8 metriä molemmat. Mutta ne menee myöhempään käyttöön, ne ei nyt taukotupaan pääse. Sitten taukotuvan sähkökeskukseen. Ajattelin, että mä haluan paljon pieniä ryhmiä. Tässä on 6 kappaleen setti. Tällaista asiaa kuin General Electricin henkilösuojia. 2-napainen suoja. B10. Eli tällä kaverilla saadaan vikavirta suojattu ryhmä, jossa katkee myös molemmat. Ja näitä mulla on täällä 6. 6:sta saa jo alennusta, mutta mulla on äkkiä mielessä 5 ryhmää siihen vaunuun. Tää lähtee tietysti taas käsistä tää homma, mutta kuitenkin 5 vikavirtasuoja. Erikseen vikavirtasuojattua ryhmää nykyisessä, taikka siis haluaisin saada tämän takaisin tänne purkkiin. Nykyisissä tai pois puretuissa sähköissä ei ollut ainutta vikavirtasuoja kytkintä. Siellä oli yksi johdosuoja kytkin vaan ainoastaan. Mutta näitä on nyt tosiaan 6 kappaletta tässä. Kokonainen askillinen. Sitten edelleen. No, täällä on C16 johdosuoja. Tuommoisen pienivirtaisen sähkökeskuksen tai tämmöisen aparaatin, minkä kokonaismaksimivirta on 16 amperia, niin toi ei tosiaankaan tarvitse teknisesti ottaen pääkytkintä, mutta tää tullaan kytkeen niin, että tää C16 johdosuoja tavallaan tekee pääkytkimenkin virkaa, vaikkei varsinaisesti ole pääkytkin. Tällä myös voi rajata sen, että jos jostain syystä joku on ranettanut syöttävämpää sähköt, niin tuolla vaunussa ei voida ylittää sitä 16 amperia kuitenkaan, vaikka ryhmät antaisi muuten myötä. Sitten johtojen kiinnittämiseen. No näille puuttuu ruuvit, mutta täällä on 7-10 millin johdinvahvuudelle kiinnikkeitä. Mä tarvitsee
ruuvin siihen päälle. Sitten on seuraava purkki on samoin 7-10 TK-kiinikettä, kovaa kamaa. Sitten mä oon ottanut jakorasian. Tämä vissiin kuvittelin noille valoille. Sinne varsinaisen taukotilan oikeaan takakulmaan, missä tulee perävalojen johto. Lattiasta ylös menee seinästä pihalle. Sitten täytyy saada haarutus siitä nurkasta, jotta saadaan nämä peruutuskameralle sähköt muun muassa. Kaksi tavallista peruskalvojakorasiaa. Näistä on siis osa semmoista, että tämmöisiä nimikkeitä, mitä täytyy olla aina vähän hyllyssä, niin näitä on vähän tilattu vähän varmaan päällekin. Sitten samanlaista johtokiinnitettä kuin äskenkin tuossa, mutta pienemmässä 5-7 millin koossa. Jees. Sitten, nyt tää näyttää paljon hurjemmalta kuin mitä tää näytti. Täältä löytyy lisää näitä kukkia, piruvia. Niin, tästä purnukasta pahvilaatikosta löytyy taukotuvalle uusi sähkökeskus. Vanhassa kotelossa oli 2 DIN-unittia. Ja täällä ja se oli myös tommonen pölyttyvästä mallia oleva. Niin täällä olisi nytten, riittääks tää? 24, eli 2x12 DIN-unittinen kaappi. Tää mahtuu siihen seinälle ihan mainiosti. Ja kun on kansi päällä, niin siihen voi vaikka nojata päällä eikä tule katastrofeja. Mutta siis anyhow, tää on liioittelua. Mutta mä tykkään siitä. On kiva liioitella. Valitettavasti tämäkin on muuten asia, jonka hinnat on noussut viime vuosina ihan merkittävästi. Noin. Sitäänpä tämä tästä sivuun. Sitten täällä on vielä yksi asia. Ei vähäisimpänä pohjalla. Tämä olisi kiva vyyhti. Tuossa olisi pää. Tää ei ole kumikaapelia. Eikä tästä oikeastaan varmaan kuvastakaan näe. Mutta tässä on kysymyksessä laivakaapeli. Täällä on suhteellisen hyvät paloluokat, joka tuossa mittakaavassa on juurikaan mitään väliä. Mutta sen lisäksi tässä on myös muutama lankaiset johtimet. Tämä on suhteellisen kovaa kaapelia, ettei tämä mikään niinku älyjoustava ole, mutta tämä on paljon joustavampaa kuin ne MMJ:t, mitä siellä on nyt. Ja tuossa asiaa tutkeen, niin jos kysymys olisi asuntovaunusta, niin siellä ei saisi MMJ:tä edes käyttää, mutta nythän meillä on kysymyksessä itse asiassa taukovaunu, joka on hinattava laite, ja sitä siihen ei sovelleta samaa määräystä tai samoja sähkömääräyksiä kuin asuntovaunuihin. Ja näin poispäin. Mutta huomenna tiistaina on tarkoitus jatkaa käytännön töitä tuolla. Jos ei muuta, niin purkaa vanhoja pois ja sen semmoista. Ja huomenna tai viimeistään keskiviikkona tulee Amazonin lähetys, jossa pitäisi tulla se peruutuskamera. Ja sitten toi rupeaisi olemaankin. Se on kaukana valmiista, mutta se rupeaisi olemaan niin kuin siinä kunnossa, että sitä voi vetää tien päällä. Mutta ei mulla muuta tähän hätään. Voisin mä oikeastaan julkaista tämän tämmöisenäänkin vähän sisältököyhä video, mutta ei voi mitään. Mä lasken nämä kamat, että määrät täsmää vaikutti oikealta ja menen käymään syömässä. Kiitos ja oikein hyvää alkanutta viikkoa.